Alrighty, sitten taas pitkästä aikaa Willeniuset Hulkki podcast numero 52. Tää saatiin just jouluna ilmeisesti ulos. Tässä alkaa mennä salit säppiin ja sellaista, eli kaiken näköistä puheenaihetta. Siellä on HST-höpinöitä, meidän eläkeläisjumpista sun muista. Sitten mitä näitä kyssäreitä, että lempilihasryhmistä, jotain ihme kirjojen kirjoittamisista, bulkkikausista ja toistomääristä ja surkeasta suoritustekniikasta ja suosikkieineksistä. Sanotaan tätä nyt joulujaksoksi sitten. Jipikaijee! Jipikaijee! WTH-podcast. Tässä on nyt kyllä tullut suhteellisen pitkä, useampi kuukausi edellisestä taitaa olla, mutta yritetään... Eikö me viimeksi just keulittu, että nyt tuli aika mun mielestä sen jälkeen, että nyt ei pidetä niin pitkiä taukoja. Nyt on tullut jos hyvin. Jos mä oikein muistan, oliko se edellisen tauon jälkeen, kun mä muistelin, mitä mä nyt muistan. Ja sitten jo patan, niin kuin, että kyllä. Ei vaan enää niin kuin ole aikaa tehdä mitään. Kyllä meillä tosiaan, sehän se on, että kyllä me 34 podcastia vuodessa tehdään, mutta ne menee kaikki niihin meidän Maso Challenge Pro-valmennuksiin, että se, kun se sitten vähän syö sitä podcastin tekemis, sanoisiko kapasiteettia. Kyllä. Sille, niin, nyt jos tämä saataisiin vaikka ulos jouluna, niin pitäisikö joulun... Nyt me nautaan, joulu on niin kuin huomenna. Niin siis jouluaatto. Ja kyllä. Just Uudenmaan avi pisti ilmoitukseen, että salit säppiin ainakin 8 viikoksi. Meneekö kaikki salit? Maalla. Mun mielestä siinä oli kaikki liikuntapaikat ja tollaset sun muut, että se oli 2 viikkoa niissä. Okay. Tosin se on nyt niin kuin, että se on, ne voi ilmoittaa tietysti varmaan lisääkin sen jälkeen, mutta no ainakin se 2 viikkoa. Ja eihän mua nyt niin kuin kiinnosta, jos jotkut juottolat menee kiinni tai jotain tollaista. Tuu kieltolaki päälle mun puolesta, mutta no se, niin. nyt tiedetään, miten hyvin se toimii historiallisesti. Se on kyllä totta. Sitä paitsi mä nyt, kun olen tämmöinen ex-urheilija, niin huomannut, että niin se juottola on vähintään yhtä kivaa kuin kuntosalilla. Vai vähän nyt liian, mutta kuitenkin. Joo. Ei, mutta siis nyt joulun kunniaksi mä mietin, että pitäisikö katsoa kaikkien aikojen kovin joululeffa. Tiedätkö, mistä puhun? Tiedän, Love Actually, tietenkin. Hugh ei, Grant ja... Die Hard. Niin joo. Alkuperäinen se... vuodelta, onko se 87 niin, vai se mistä se? Niin se ihan ensimmäinen se oli, joo. Nakatomi Plaza. Joo. John McClane. Joo. Mä ehkä paljastin itsestäni jotain tuolla vastauksella, mutta se on hyvä leffa sekin, äläks mitte. Se on kaikkein aikoin kovin ja asenteellisiin jouluelokuvasta. Mä puhuin nyt siitä Hugh Grantin elokuvasta, mutta ei se... sanoa pitäisi sitten, mutta se ei ole joka joulunen setti sulla kuitenkaan. Koska mä en muista, milloin mä edellisen kerran katson. Okei, sillä on nuori Bruce Willis. Joo, siis sillä on ihan hiukset päässä Joo, se on joku 87 tai joku tällainen. Se on edelleen ihan loistava. Ja mulla on niin kuin sen verran vuosia kulunut sen näkemisestä, että se voisi olla ihan mielenkiintoinen siellä. Niin, katsotaan, onko sitten aika tylsistyttänyt. Tylsistyttänyt elokuvan vai onko muistut? En mä usko, kyllä se, kuka sen, oliko se Richard Donner vai kuka sen oli ohjannut? Joku näistä kasarit, se action-leffojen niin kuin mastermindeista. Se on joku Richard Donner tai sitten toi, mikä se oli se, joka ohjasi ensimmäisen Predatorin? Mikä no ihan kun, niin? Siis ajatteletko nyt ääneen vai kysyt koijasta muuta? No siis mä googletan tämän, koska muuten mua jää. Kaikista niistä ohjaajapersonista, joita mä tunnen, niin just tuo ei tule mieleen. Eli Die Hard Director. Ere Kokkosen muistan. Se oli John McTiernan. John McTiernan se oli. Se oli se toinen, mitä mä mietin. Jeesus. Joo. Ja sitten Die Hard 2 oli Reni Harlinin. Eikä ollut. Oliko mukaan? Oli. Siis. Kato. Kyllä, Reni Harlin ohjasi Die Hard 2. Sekin oli joululeffa. se oli vaan lentokentällä. Niin. Joo. Niin, onko tämä sama elokuva uudestaan, vaihdetaan vähän ympäristöä? Siis sehän oli niin huvittava se Die Hard 2, kun siinä oli täsmälleen samat kaikki tapahtumaketjut ja elementit, ja sitten ne oli jopa vähän niin kuin, ne rupesi naljailemaan itsellensäkin, siinä on joku kohtaus, missä se John McClane, siis Bruce Willisin hahmo, niin on jossain sieltä, että se taas niin kuin tappelemassa terroristeja vastaan, silleen niin kuin, että jouluaatto ja
ja vittu terroristit ja jotain, että ilman kenkiä tämä vittu rynnäkkökivääri kädessä, että miten vitus sama homma voi tapahtua samalle jätkälle kahtena jouluna peräkkäin. Te jotain fiilisteli teille Juuson kanssa, kun nähtiin tuossa 300 jostain tulevista ennakkonäytöksistä, mitä siellä oli? Eikö se supermiestä, eikö mikä se? Vittu, Matrix 4. Eikö Juuso sanoi, eikö se sanoi, että supermies tulee? Niin, mutta katsotaan, kun niitä on tehty niin monta eri. Mikä se oli? Voi mennä nyt ihan hutiin. Onko se varmaan taas joku rebootti tai joku? Tuskin siellä on edelliset näyttelijät. en tiedä. Mä oon katsonut yhden supermiesleffan. Se oli se, joka sitten tippui sieltä hevosen satulasta joskus muutamia vuosia. Ai siis vuoden 78. Niin, mä oon pikkupoika silloin, kun se on. siis sehän oli, katsotaan, se oli ensimmäinen sellainen niin live action Superman, ihan missä oli... Voisiko sanoa niin kuin minkään asteisia erikoistehosteita? Että no siinähän se lensi, kyllä mä sen muistan. Joo. Sekin on hassu, kun siitä on... Se oli, joo, joku kelasi sitä, varmaan sitä särmiä siellä taustalla, sille, että se liikkuu ne pilvet siinä. Suurin piirtein, joo. Mulla oli joskus, mä muistan, mulla oli videolla, se, oliko se Superman 3 vai 2, mä muistan, missä se on, kun ne ampuu sitä niin kuin ohjuksilla niin kuin jossain tota videopelissä. Se oli niinku ehkä paskin elokuva ikinä, mutta tiedätkö, kun mä oon joku 6-vuotias, niin mähän katsoin sen varmaan 50 kertaa. Niinpä tietenkin. Sitä, mitä ehdit nyt siinä podilehtiä lukemisen lomassa 6-vuotiaan. Joo. Pitäisikö meidän mennä heidän asiaan? Nyt, niin, siis esimerkiksi Salisäppi. Salisäppi. Joo, mä itse asiassa huomasin just, että mä jaoinkin sen tuossa. Mikä taisi olla niin kuin keväällä silloin, kun oli Suomessakin, tuli se muutaman viikon. Mitä se silloin kesti? 2 vai 3 viikkoa? En muista kyllä. En mä käynyt salilla aika. Me jatkettiin ulkona reenaamista pitkään senkin jälkeen, kun se sai. Mutta siis mä laitoin siitä sen artikkelin, missä mulla oli noita mun, niin kun mulla oli sieltä Espanjasta niin todellisesta lockdownista ulkona liikkumiskielosta se, mitä 10 vai 11 viikkoa niin 4 seinän sisällä treenaamiskokemusta. Niin siitä oli toi artikkeli, missä niin pystyy silleen tekemään ihan kotitalousvälineistöllä, ettei edes tarvitse olla mitään painoja tai tollaista. Reppua ja pyyhkeitä ja tollaisia. Jos on mitä tahansa TRX-ää tai painoja, niin se on vaan bonusta ja laajentaa liikerepertuaria, mutta silleen, että miten se, niin kuin se kotitreenaus, miten siitä saa haastavaa. Ja sitten mulla oli siellä se 70 helvetti liikettä, mitä mä oon kuvannut omista kotibodauksista. Mutta se tavallaan sitten kun miettii sitä, että milloin tämä alkoi? 2020? Se oli joskus jotain maaliskuuta, helmi-maaliskuuta. Maaliskuussa se taisi olla. Sillä... Ei, nyt ollaan menossa vuoteen 2022. Mm-hmm. Taas joku fucking omikronimuunnos tai jotain, ja vaikka niinku väestöstä rokotettu Suomessakin tuplana, niin mitä 75% jo. Joo. Siis jotain tällaista. Kyllä. Ja silti, niinku, että nyt niinku pitää näitä fucking... No, ei tästä päästä eroon niin kuin ihan niin kuin hirveän helpolla. Ja sehän osittain kaikki, tai itse asiassa pitkälti, taitaakin johtuu just siitä, mä luin joskus sen asiantuntijan niin kuin analyysin siitä, että koska se on todennäköisesti se, tämä niin kuin maailmalla pyörivä korona, niin kuin se on niin kuin jostain Wuhanin laboratoriosta tai jostain peräisin, että se ei ole niin kuin luontainen virus. Kyllä. Niin silloin, jos se olisi luontainen virus, niin ennen kuin se olisi ehtinyt edes niin kuin päästä levikkiin, niin se olisi käynyt läpi näitä niin kuin eri muunnosvaiheita ilmeisesti niin kuin pienemmässä jossain populassa. Ja silleen, että, mutta sitten kun se on jostain niin kuin labrasta, todennäköisesti ihan vaan joku on mokannut. Mä en usko, että siellä on kukaan fucking, tiedätkö, niin kuin, kun ihan yhtä lailla kiinalaiset siitä kärsii itse. Niin, joo. Että siellä on vaan epäpätevyyttä, niin joku, tiedätkö, niin kuin, joku ketju katkennut, joku turvallisuusketju siinä, ja sitten se on päässyt sieltä. Popula on se niiden aseeksi tarkoitettu korona. Ja sitten nyt ollaan tässä niin kuin pari vuotta pyörittänyt sitä maailmalla ja sitten tulee edelleen näitä fucking muunnoksia. Niin se on niin kuin, että jos se olisi luontainen, niin tota ei tapahtuisi. No joo, se saattaa hyvin olla. No, mutta vitut siitä. Just näin, ei tilitellä enempää koronasysteemiä, nyt on mitä on ja näillä niin sanotusti mennään. Siis silleen niin kuin tähän saakka on nyt saanut ihan mukavasti treenailla, eli että mähän vedin, mitä mä laskin, että mä vedin 3. Tuleeko tähän väliin nyt se tunnari? Tulee, kyllä tulee. Hei, ne seiväsi Hietalan HST-hepinän. Benin hillitunnarit sinne. Niin. Ja sitten se kannattaa jättää pyörimään siellä taustalla. Se on mukavasti. Aika juuri samaa.
Joo, ei se siis kato, mä kattelin, että mä vedin kolmatta kertaa nyt, että siinä oli välissä jotain, niin kuin, olihan siellä jotain välidiettiä ja sitten jotain yläkoppaohjelmaa ja tollaista, mutta aina kun mä palaan, niin mä vedän sen lähestulkoon täsmälleen saman jalkapriorisaatio-ohjelman uudelleen läpi, että se on 10-12 viikkoa ja mä yritän pitää ne liikevariaatiot niin täsmälleen samana kuin vaan mahdollista, toki tuossa välissä sitten niin kuin vaihtui sali. Joo. Se vaikutti siihen, mutta kun se on vähän se pointti, että, tiedätkö, että jos on mitään etäistä teoreettistakaan sellaista mahista saada vielä tällaisilla treenivuosilla jotain pientä lisäkehitystä aikaan tuollaisella priorisaatiovuorottelulla, niin mä oon vähän niin kuin päätynyt siihen lopputulokseen, että se vaatii sen, että sä poimit sieltä just ne niin kuin täsmälleen tietyt ja mielellään omalle kropalle mahdollisimman sopivat liikevariaatiot, missä on hyvä stimulus to fatigue ratio ja tolleen. No, eli mulla se on esimerkiksi just joku häkkikyykky ja no, häkkikyykkyvariaatiot ja jalkapressit, että joku vapaa kyykky nyt ei mulla niinku ikinä helvettiä tureisiä kasvattaisi. Mutta sitten siinä on niinku ehkä toisena se, että vaikka mä vetäisin vain yhden kerran, mietipä. Mä vetäisin niinku 10-12 viikkoa silleen, että okei, nyt tässä, tällä välillä, niin mä yritän silleen, että mä pidän suoritustekniikan aivan niin kuin standardoituna, että joka ikinen toistuma yritän pitää yhtä laadukkaana ohjelman alusta loppuun saakka, ja sitten kaikki pienikin, niin kuin, että 11 lisää sinne ja 2,5 kiloa lisää tonne ja tolleen, niin kaikki progressio, mitä siinä tulisi sen ohjelman aikana, niin se olisi ns. Aitoa sellaista arvokasta progressiota, joka ei vaan johtuisi siitä, että on pikkuhiljaa arvettu tiedätkö, niin kuin tekemään paskemalla tekniikalla. Joo. Mutta kun sekään ei todennäköisesti riitä, koska mitä sä ehdit 10-12 viikon aikana tällaisilla treenivuosilla saamaan esimerkiksi siihen häkkikyykkyyn lisää? No valtavasti tietenkin. Niin, se on varmaan joku 10 kiloa siihen, että siellä on silleen. Niin sen takia niin se pitää vielä mun mielestä, ja mä oon yrittänyt tehdä sitä, että mä käytän sitä samaa ohjelmaa yhä uudelleen ja yritän seuraavalla kerralla, kun mä palaan siihen. Niin mä yritän katoa aloittaa sen progression lähes samoista kuin mihin mä edellisellä runilla sitten niin kuin päädyin. Jolloin mä saan siitä, se toki sitten jakaantuu jollekin vuoden tai puolentoista vuoden ajalle, mutta sitten mä voin ehkä sillä ajalla jo saada esimerkiksi siinä häkkikyykyssä sen verran merkittävää ns. Aitoa progressiota, että sillä voisi olla jotain pientä teoreettista niin kuin vaikutusta myös siihen niin kuin etureisien lihaskasvuun. Eli tämä on tämä mun niin kuin hypoteesi. Ja nyt mä ehdin vaihtaa sitten samalla logiikalla niin kuin yläkroppapriorisaatioon. Mutta näillä näkymin se jää nyt silleen, että mä ehdin just 2 viikkoa sitä vetää ennen kuin nämä salit menee säppiin. Joo, toi on kyllä. Mutta ehkä se sillä jotain olematonta lihaskasvua pystyt siihen taikoon. Niin, tai mä saan sellaisen placebo, niin kuin ainakin mindfuck-efektiin, että mä kuvittelen, että kyllä. Kuvittelen. Mä saan siitä sen placebo-motivaation. Sä oot mielikuvituslihakset sillä. Niin, silleen, että mä ainakin on niin kuin innostunut kyllä, siitä, että nyt mä kuvittelen, että mulla on mahdollisuus kasvattaa lihaa. Masentavan kuulosta. Joo. Sä oot treenannut, minkä oot ehtinyt. Joo, minkä on ehtinyt ja ei niin kuin huomaa, mä sulle puhuttiinkin tuossa aikaisemmin, että ei ole niin kuin sillä enää, se on niin kuin kiva käydä vähän heiluttelemaan raajuja ja sitten kun sun kanssa juteltiin just siitä, niin tavallaan antaa itselleen vaan myöden siinä, että tekee välillä mitä, tai aina vähän mitä milloinkin huvittaa tehdä. Että ei, en mä enää, niin kuin mä luovuin ihan kaikesta, olisiko jopa viime kerralla ollut, kun puhuttiin siitä vai edellisellä, mikä oli siis vuosi sitten varmaan, niin kuin tein. Ainakin puoli vuotta sitten. Niin, että ottaisi käyttöön niitä valmisohjelmia, kun ajaisi niitä, kun ei koskaan semmoisella reenannut. Joo. Niin kuin jollain valmiilla. Mutta ei pysty. Ahdistaa jotenkin se ajatus siitä, että on joku semmoinen, mitä pitäisi niin kuin noudattaa. Että jos mä haluan mennä salille ja tehdä 6,5 sarjaa hauiksi, niin mä voin tehdä se ja sitten lähteä pois sieltä. Tarkoittaako se silleen, että sä teet yhden sarjan vaan yhdellä kädellä vai? Niin ei, kyllä mä teen se niin kuin tavallaan jätän vaan sarjan puolikkaaksi. Se kuulostaa liian oudolta jo tekee vaan toisen. Mä olen lähinnä sen, että mulla ei ole niin kuin mitään etukäteen lyöty ja toihan on oikeasti, jos miettii sitä, että varsinkin kun sä nyt oot tavallaan sen bodauspolun käynyt aika helvetin niin kuin pitkälle päätepisteeseensä saakka ihan niin kuin pro-kisoja myötä ja tolleen noin, niin sen jälkeen kun se polku on niin kuin käyty ja jos siellä ei ole enää tarkoitusta niin kuin
pyrkiä vieläkin pidemmälle. Ei, niin ei. Sen jälkeen, niin toihan on ainoa fiksu, mä sanoisin sellainen, että sitten, että okei, nyt ei ole enää sen lihasmassan kasvatus tai edes ylläpito. Sehän on yksi kans isoimmista virheistä, mitä moni niin kuin bodari tekee, että sitten tavallaan kun se aktiiviura on ohi, just, niin yritetään edelleen niin kuin pitää kiinni lihasmassoista, kun se, sehän suoraan sanottuna se lyhentää elinikää aika rajusti. Tekee koska se on, pumpulle, se on pumpulle rasite, jopa pahempi kuin rasvamassa. Kyllä. Siis monessa mielessä. Kyllä. Et toki jos sulla on paljon rasvaa ja tolleen noin, niin sitten se voi niinku tukkii se ruokavalio ja kaikki tollainen niinku se rasvaprosentti itsessään se sun verisuonistoa. Mutta taas niinku se, että miten paljon sun pumppu joutuu tekemään töitä ihan 24H. Just näin. Niin siihen se, että sulla on vaikka 20 kiloa lihasmassaa enemmän tai se sama 20 kiloa ylimääräistä painoa olisi rasvamassaa, niin se melkein se lihasmassa on pahempi, koska se vaatii enemmän verenkiertoa. Se on justiinsa näin. Niin se tollainen, että sitten niinku pudottaa tieten tahtoin, ja se usein vaatii pitkän treenitaustan jälkeen, ei se lähde se lihasmassa ihan vaan silleen, että et jatkaa treenaamista ja protskun syömistä, vaan siinä pitää niinku oikein tavoitella sitä. Joo, se downsizeausta. Kyllä, tästä mielestä aikaisemmin varmaan puhuttiinkin, mutta se on niinku toisaalta hyvä, että nyt voi heilutella niinku sormia ja varpaita salilla, ja sitten niinku pysyy. Se lihasmassa pysyy niin kuin tosi hyvin, ihan niin kuin mitättömällä. Se, mutta sen verran on tullut niin kuin alas kuitenkin, mikä tuntui tosi hyvältä, kun näin tuossa kaveria joku aika sitten taaksepäin. Se niin kuin katsoi tälleen ja sanoi, että ei hitto, että kun näytät niin kuin tosi sporttiselta. Että näytä enää, ja se tuntui musta niin kuin tosi hyvältä. Sanoi, että näyttää niin kuin sporttiselta urheilulliselta, ei näytä enää kehonrakentajalta. Niin joo. Se siis, se mä niinku, mitä sä oot silleen niinku reiluun 90 sen painon nyt saanut. Joo, se pyörii vähän siinä, riippuu vähän miten jaksaa tai haluaa antaa itsensä syödä. Joo, kato, kun tollasissa se on silleen, että saat jo niin paljon sen lihasmassan alapuolella, kuin mikä sulla ehkä jopa saattaisi olla sellainen lihasmuistin asettama tietynlainen lihasmassa setpointti. Että ihan sama mitä sä teet, niin se niinku toimii sellaisena ylläpitävänä ärsykkeenä. Just näin. Että jos siellä on edes pikkasen sitä niin kuin tensiota ja tollaista. Just näin. Mut se on et niin kuin se, et sen takia se vapauttaa sitä paljon. Mä just kuuntelin niin kuin Joe DeFrancon ja Christian Thibodeau tollaisen, kun papparaiset alkaa olla, toinen on 4-5, toinen 4-6 tai mitä ne nyt onkaan. Niin ne silleen niin kuin keskenään siinä päivitteli, että miten ne nykyisin niin kuin treenaa vanhoilla vuosilla. Okei, mutta menikö se vammojen vammaluettelon, niin kuin sille, että toinen nokittaa aina jollain. Niin, no mulla on tämä ja leikattu. Ei se, mutta se oli mielenkiintoinen Thibodeau, että se oli, että se toki oli vähentänyt aika paljon siellä sitten sitä salitreenin volyymiä, mutta sitten se teki aika paljon sellaista välipäivinä, että se tavalla tai toisella teki niin kuin loaded carries. Okei. Okay. Eli et joko niinku, et se laittoi vaan niinku jonkun ehkä 5 tai 10 kilon painoliivin tai repun selkää ja sitten lähti kävelemään sen kanssa. Aa, katoppa. Tai sitten vähän raskaampana versiona, että se ottaa oikeasti sellaisen jonkun sellaisen niinku treenihiekkasäkin, mitä niitä saa 25 kiloon saakka ja sitten sitä kantaa tavalla tai toisella, niin katoppa. Vaikka 15 minuuttia ympäriinsä. Niin siis salilla ihan. Ei salilla, vaan ulkona. Ihan okei. Okay. Joo, no se asuu varmaan jossain vähän lämpimämmässä. Joo, niin. Mutta silleen, että kun siinä, tietyssä mielessä siinä on myös sekin, että se saa sillä niin kuin sen yleisen kävelyn, niin sit yleisestä kävelystä tehokkaampaa, voisiko sanoa niin kuin pikkasen sellaista niin kuin vastusharjoittelun omaisempaa, ja toki pumppu tekee voimakkaammin no töitä siinä. Sitten mä voisin kuvitella, että se on myös sitten niin kuin sarkopenian estämisessä niin se bone density-homma tollaisessakin, että sulla on aivan pitkän aikaa sitä, niin kuin, tiedätkö, niin kuin, että sulla on kuormaa. Kyllä, just näin. Selkärangan päällä. Eihän toi niin kuin hillitön kuorma ole, mutta siinä on vaan sitten, että sulle tulee pitkä aika. Kyllä, just näin. Että se tulee vähän eri kautta kuin se, että sä otat joku 1000 kilon jalkapressia ja kannattelet sitä 5 sekuntia. No joo, mä en tiedä, mikä se nyt sitten olisi. Joo, ei se. Pitäisikö tässä kohtaa mainita, että vaikka salit on ainakin Uudellamaalla menossa 8 viikoksi säppiin, niin se ei sinänsä haittaa. Meillä alkaa 3. tammikuuta edelleen Muscle Challenge Pro 1/2022 Kyllä. Edition.
12 viikkoa lihasmassa kasvatustalkoot ja nimenomaan tähän niin kuin salisulkutilanteeseen liittyen, niin sehän ei meillä oikeastaan, kun meillä on sen jälkeen, kun korona-aikakausi alkoi, niin meillä on kaikissa valmennuksissa ollut sellainen käytäntö, että sinne voi tulla, oliko se jopa niin kuin 6 viikkoa jälkikäteen, ja silti sä voit käydä sen tavallaan niin kuin jälkijunassa läpi, että ne foorumit pysyy ihana niin kuin käytettävissä, että siellä vastaillaan kysymyksiin vielä 6 viikkoa sen reaaliaikaisen valmennuksen päättymisenkin jälkeen, jos siellä on porukkaa niin kuin jälkijunassa, ja sitten kaikki matskut on saatavilla ja tolleen. Plus sitten niin kuin toisesta näkökulmasta se, että et jos niin kuin treenaa vaikka kotisalilla silloin, jos on jotain salirajoitteita tai tollaisia, niin sinne saa aina sumplittua, että meillä on ollut kotitreenikornerit siellä, niin, siellä foorumilla, että et kyllä noita, se on yllättävän monipuolista, mitä pystyy tekemään ihan pelkillä fucking kotitalousvälineillä. Ja kyllä. Sitten heti, kun sulla on mitä tahansa niin kuin lisävälineistöä siihen päälle, niin se vaan monipuolistuu se kavalkaadi siellä. Joo. Että, toi voisi melkein jopa se, niin kuin tavallaan olla pienti myyntiargumentti myös, että jos joka tapauksessa haluaa valmennukseen osallistua nyt tämmöisenä aikana, niin uskoisin, että toi meidän valmennus, just toi laajan ohjeistuksenkin myöten, ne taipuu tosi hyvin tämmöiseen aikaan. Joo, että ei ainakaan pitäisi sinänsä olla mitään hirveän isoa probleemaa tuosta niin kuin noista mahdollisista eri paikkakuntien rajoitteista. Kyllä. Se tosiaan Muscle Challenge Pro, niin se on 3. tammikuuta lähtemässä liikenteeseen. 12 viikkoa kestää ja mitä kaikkea meillä siellä aina on. Siellä on niin kuin 3 blokissa pyörivä jaksotettu treeniohjelma ja helvetin laajat liikepankit ja viikkovideo-ohjeet ja sitten meidän just nämä podcastit, mitä me sinne viikoittain tehdään, käsitellään siellä niitä valmennukseen liittyviä kysymyksiä ja siellä muitakin yleisiä lötinöitä, mitä kysellään meiltä. Mitäs muuta? Ruokavaliot tietysti, niitä on hirveän eri. Niitä on kasa siellä. Joo, yli 20 kappaletta eri versioita silleen, kun eri kalorimäärät laskee. Kyllä. Mutta anyway, se hinta on 119 € ja se löytyy tuosta varmaan niin kuin description boxista, se linkki, se on helpompi sitä yes. kautta. Joo. Käykää he nykäisemässä itselleni paikka siihen. Niin. Jeps. Siellä on niitä vanhoja podcasteja täytetty kommenttikenttiä kysymyksillä, niin jos niistä pitäisi tässä käsittelemään muutaman. Suoraan kaiken mutkittelun siis jälkeen. Benny Hillin musiikki soinut 20 minuuttia. Kyllä, jäänyt siihen päälle. Okei, no jos mennään taas silleen vanhimmasta uusimpaan, mutta täällä on itse asiassa muutamia tällaisia mulle jotain helvetin pitkällisiä kysymyksiä. Nämä voisi ehkä skipata tässä kohtaa. No, voidaanhan nekin käydä läpi tässä. No en mä tiedä, mutta sitten jos me vastataan näin, tai minä vastaan näihin, niin se on yksi fucking kyssäri ja podcasti on siinä. Että se on totta kyllä sekin, joo. Tiedätkö, kun täällä on joku, että toivomus uutin 2010 läskibulkkiajasta podcast-jakso. Silleen, niin kuin, että mä voin itse jauhaa vaikka vittu soolopodcastin 2 tuntia silleen, että no se on, joo. Silleen, että sä nukut jossain vielä niin kuin taustalla. Totta tuokin. Ehkä me mennään näihin lyhyempiin ja otetaan loppuun joku isompi. Podcast 5.1. niin Lopen uupunut kysynyt äijien lempilihasryhmä treenata ja lempilihasryhmä visuaalisesti ja kiitti, kun teette näitä podcasteja. No, ehkä me jaetaan tämä 2, eli ensin lempilihasryhmä treenata. Joo, kumpi? Niin, siis ensin lempilihasryhmä treenata, koska jälkimmäisenä on se visuaalisesti. Mut kysyitkö sä multa, kun tuli hiljaisuus? Totta kai mä kysyin sulta, joo. Totta kai, se ei ole aina Utti, niin totta kai yleensä. No siis jos mä en ole, tiedätkö, mä olisin jo ruvennut papattaa tässä. Se silleen, on totta, siellä mä en huomaa, että mä en niin odottaa, mä en roikkuu tähän näin. Joo. Siis mikä se kysymys, lempilihasryhmä nytten? No siis treenata ylipäätänsä. Et mitä on hauskinta treenata? No varmaan nyt. Mitenkään tämä vastaus? Onko se niin kuin tässä kun pitää miettiä vähän silleen, että hauski reenata vai se ei välttämättä ole se, mitä on hauski reenata, kuin se, mikä mä haluaisin, että olisi hauski reenata. No sä voit käsitellä näitä, kyllä mä nimittäin tiedän, että mulla tulee olemaan todella. No mä tykkäsin kyllä pumppailla niin kuin käsiä, nyt täytyy sanoa. Se olisi se niin kuin on kivaa, kun mä ikinä, mutta mulla on olkapää niin kipeä, että se on niin kuin tosi nihkeetä.
Niin siis sulla oli aikanaan, sulla oli enemmän se, että se olkapäiden treenaaminen oli, mutta nyt kun se ei oikein enää taipu asentoihin. Niin ei olkapäiden, ja sitten muutenkin käsikään pysty kunnolla sattuu, niin kuin tehdään esimerkiksi hauiskääntöjä melkein mistä tahansa asennossa. Niin mä haluaisin, se olisi mun lempilihasryhmä, tai sitä olisi kivoin treenata ilman niitä kipuja. Mutta nyt se on varmaan niin kuin pakarat sitten. Joo, mä arvasin tämän, jos olet selittänyt mulle sitä. Tuo on aika mielenkiintoista. Se on, joo. Se on hauska. Varmaan sitten ne on niin aika helppo lihasryhmä nykyään reenata. Vähän huitoa sinne päin, niin menee perille. Ja sitten siinä on se vieläkin vähän sellainen uutuuden viehätys siinä. Niin se on hassu, koska se ei alun perin ollut sulla. Sehän oli tosi heikosti, otti vastaan silloin klassikkiaikoina. Kyllä, siis just näin. Sen takia siinä onkin se uutuuden viehätys. Niin, no se on totta, joo. Siinä saa edelleen jossain määrin newbie gainsia tai jotain. En tiedä, mitä ainakin aktivaatiosarjalla. Sitä varmasti, joo. Mutta kyllä mun täytyy toi sitten valita. Muuten ne olisi kyllä kädet, ne olisi semmoista kivaa huoletonta noin tekemistä, mutta se on tosissaan ei viitti nyt alkaa tilittää noista vammoista sen enempää tähän, mutta kun se niin kuin sattuu, niin se tavallaan ihanous menee siinä. Joo, ei se, mä sille tavallaan niin kuin, että ehkä etureidet olisi se sellainen, mitä mä, en mä tiedä tykkäänkö mä sen treenaamisesta, mutta mulla on aina sellainen fiilis, että sitä mun kuuluisi treenata. Niin, jos se, näin voi niin sanoa. Mutta sitten siinä on myös se, että vaikka, että silloin kun mä treenaan etureisiä, niin silloin mulla on sellainen hyvä fiilis, että okei, tää on just se juttu, mitä mun kannattaa tehdä. Tiedätkö? Et se on ollut 20 vuotta. No joo. Mut sitten siinä on kanssa se, että se vaan on niin potentiaalisesti kivuliasta sen polven osalta. Niin, ja se vaatii niin saatanallista varovaisuutta ja niin kuin pitkälliset 45 minuutin lämmittelyt ja tollaset, että saa mitään aikaiseksi tehtyä. Mutta on se edelleen. Sitten kun noiden kiemuroiden läpi pääsee pomppimaan läpi, niin siinä on niin kuin, ei sitä pysty vertaamaan silleen, että se on kun sä oot saanut sen etureisitreenin tehtyä ja et ole paukauttanut sitä polvilumpiota, niin kuin tiedätkö, murskat sinne salin toiselle seinälle siinä kyykkyasentoon mennessä, niin se Niin huomasi sinne mennessä. Niin nimenomaan. Että kyllä se on edelleen niin kuin ehkä siistein, mutta sitten käytännössä, niin jo käsien pumppailu on aina toki mukavaa, mutta se ei ole mun mielestä ihan yhtä siistiä. Mulla on aina vähän ollut se, että olkapäätreeni on sellainen, kun sitä voi tehdä niin, ne ei melkein koskaan mulla hirveästi kipuile, kun taas käsitreeneissä usein hauiksen jänne tai joku kyynärpää kipuilee. Ja sitten olkapäille pystyy tekemään niin ihmeellisiä, tiedätkö, triplasarja, giantti tai supersarja ja tollaisia, kun mä en edes muutenkaan ehkä viimeiseen 15 vuoteen mun mielestä olkapäille ei ehkä edes kannata tehdä alle sanotaan 8-10 toiston sarjoja. Joo, se on hyvin harvassa edes liikkeessä, missä alle 10 kannattaa tehdä, että ehkä joku yhden käden pystysoutu käsipainolla onnistuu, tai joku taka-olkapääsoutu silleen neutraalilla otteella, mutta sitten kaikki loput, jos sä teet viparivariaatioita tai varsinkin pystypunneruksia, niin 15 toistoa on aika niin kuin hyvä alue siellä, ja sitten kun sä hinkkailet niitä eri kulmista, niin kun siinä pystyy tiedätkö, kierrättää silleen, että sä meet vaikka niin kuin takaolkapäästä sitten niin kuin pystypunnerukseen ja sitten se menetkin sivuolkapäähän. No se on totta kyllä, joo, se on silleen kiva. Että se kiertää se pumppi siellä ja sinne saa niin saatanallisen tollasella, että sä tavallaan käyt vähän järjestyksessä eri lohkoja. Joo. Ja lyhyillä palautuksilta ihan super ja giant setteenä tolleen noin, niin se paine ja turvotus siellä olkapäissä, se on ihan holtiton. Se on, niin kuin, se on hienoa ja kun siihen ei liity mun aivoissa sellaista, että mä joutuisin liikaa varomaan tai sitä kipua, siis tiedätkö, että siellä joku, nyt taas joku rusto niin kuin murenee tai tolleen noin, niin se on sellainen aika mukava. Toki sitten, mikä on helpoin lihasryhmä, on kaikki vittu taka-akselissa, että munhan ei tarvitse miettiä. Niin ne on sulla perinteisesti ollut aina vahvoja. Niin, tai ne niin kuin aktivoituu niin helposti, että kaikki takareidet ja selkä silleen, niin kyllä. Ne on niin kuin, että Jos olisi vaikka silleen, että olisi selkäpäivä, joo. Se on ihan sama, mitä tekee. Vittu. Voi tehdä niin kuin maailman ruimpia ylätalia kiskomisia, toki sitten varmaan hauikset repee irti. Mutta silleen, niin kuin ne, jos pystyy tekemään, niin ne menee niin helvetin hyvin perille ja siinä ei tarvitse miettiä mitään. Ne on niin kuin, kaikki tollaiset on niin kuin hauskoja ja helppoja treenata. Mutta, joo. Mikä on sun suosikki lihasryhmä visuaalisesti? En oikein tiedä, viittaako tämä niin kuin omaan fysiikkaan vai yleisesti.
Mä veikkaisin varmaan yleisesti. Voisiko kuvitella, niin, että kysytäänkö sitä on vaikea omasta kropastaan. Niin se on totta, joo. Alkaa niin, me ainakin toivoisin, että se kysymys olisi tälleen esitetty, niin siinä on helpompi vastata. No, sanotaan yleisesti sitten. Joo. No kyllä se rintalihakset on aina ollut mulla sillä, että siis miettii niin kuin miehen kroppaa. No se on varmaan se ensimmäinen mullakin. Mä muistan sen skidinä, niin, kun näki TV:ssä niin kuin bodarin tai tollaisen niin kuin arskan. Joo. Niin se muistaa, että se oli aina niin kuin ne rintalihakset. Ei se niinkään kädet ollut. Ei. Se on jotenkin, kai se jollain tavalla sit, se on niin kuin huokuu sitä maskuliinisuutta. Tiedätkö se vahva rintakehä, paksu rintakehä, niin joo, kai siihen on itse niin kuin sen takia niin kuin kiinnittänyt huomiota ja sitten toivoisin, että sieltä olisi jotain. Itsekin sitä varmaan myös sillä, kun huomannut, että itsellään se rinta on ollut aika hyvin vastaanottavainen, niin se on varmasti lisännyt, että silloin kun aktiivisesti jumppaili, niin vaikka mun lähtökohtaisesti on ollut hyvä rinta, silloin muistat, kun aloitettiinkin tuo, niin, mutta se kasvoi. Niin, se on olkapää dominantti. Joo, mutta sitten toisaalta mä sain rinnan kasvaa aika hyvin. Joo. Että se varmaan suhteessa ehkä olisi jopa eniten kehittyneitä lihasryhmiä ollut. Joo, silloin kun sä aloitit 2007, niin sulla oli aika litteä se rinta ja niin kuin lähinnä olkapäät, mutta sitten sä sait jo sen ekan kisadietin aikana rintaan paksuutta, kyllä, koska sä olit sitä ennen, mitä olet tehnyt pelkkää pekdekkiä rinnalle. No se on hemmetin hyvä liike, älä nyt. Sillä niin kuin iso maha pisti sut tekemään niin kuin kisadietillä niin kuin myös. Jumala, se joutui punnertelle niin, vielä käsipainoilla. Niin, onpas kummallista, alkoi vähän niin kuin rinta. Mitkäs rimpsuttimet nämä on, kattelee käsipainoissa. Miksi nämä ei kulje tällaisessa niin kuin kaaressa? Joo, näillä voi punnertaakin. Se on varmaan ollut, mun mielestä se on hieno liharyhmä miehelle, kun se on niin kuin, on se. Ja vielä semmoinen kunnon niin kuin paksu ylärinta, niin se on hienon näköinen. Kyllä se on varmastikin semmoinen suosikkilihasryhmä ollut aina. Joo, en mä... Mites sulla? Sä sanoit tästä aina... vähän viittasit samaa, mutta... Et... No ei, se oli ensimmäinen sellainen alun perin, mutta sitten... Pystytkö niin nyt nimeä jonkun semmoisen, mikä ei liittyisi tavallaan siihen, minkä sä koet itseltäsi heikkoutena, että sä et peilaisi niin, siihen? Niin, mulla se ensimmäinen, niin, mikä tuli aina mieleen, on se, että helvetti sweepi niin, etureisissä. Unohdetaan nyt ne hemmetti sweepi. Kokeilepa sulkea toi pois. En mä tiedä, ehkä se saattaisi silti ehkä mulla mennä nykyisellä enemmän sinne käsien puolelle. Joo. Koska se, että sä näet sen rinnan, niin se pitää olla silleen, että on ilman paitaa. No se on totta, joo. Kun taas se, että jos on isot kädet kauttaaltaan, niin T-paita päällä, tai ei edes tarvi olla T-paita. Nyt tiedät, se on vaan joku pitkä hihainen, mistä se, niin kuin, että se käsien massa näkyy siitä, niin se on kyllä se niin kuin... Se on vaan niin kuin siisti näköistä. Se on totta. Mutta kyllähän rinnankin massa aika hyvin näkyy painalla. Tiedätkö se, kun se vähän pullottaa silleen? Niin... En mä tiedä, se ei ehkä ole ihan... Että silloin se on kovan näköinen, jos on niin kuin tiiviis kunnossa. Niin. Ja sitten näkee sen, että se, tiedätkö, että se ulkoinen... Tai silleen niin kuin näkee sen, että se on niin kuin... Miten sen sanoisi? Just suoraan edestäpäin se rinta. No se on, joo. Se on totta. Joo, ja kyllä se on edelleen. Mä muistan sen, että varmaan niin kuin 5-vuotiaana katsonut, että oho, niin kuin, että tollaiselta voi näyttää niin kuin se rinta. Ja Arskalla oli molemmat kovia. Sillä oli molemmat, joo. En mä tiedä, se tota... Mutta ehkä tästä tullaan aika hyvin niin kuin vastattu, hei nyt. Joo. Kun lueteltiin liharyhmät visuaalisesti ja mitä tykätään reenata, kumpikaan ei ollut se sama. Joo. Sitten tota... No, nyt on niin vaikea nimimerkki, että mä edes lähden lausuttu. CS. Counter-Strike. Biceps off, joo. Niin. Counter-Strike, biceps off. Utti, tuleeko sitten eläkkeeltä eologoja ja tuplatreenejä? Ei kun tupatreenejä. Kato, mä luulin automaattisesti. Mikä on tupatreeni? Mä luulin, se on varmaan sellainen, niin kuin... mikä tehdään niin kuin tuvassa, tiedätkö? Eikö tämä ole nykyisen, tiedä, nyt seuraavat mutta... 2 viikkoa pitää tehdä tuvassa? Niin se viittaako näihin? Just näin, jos on aika vähän nukuksissa itsekin, niin eikö? Joo, ei se varmastikin tuplatreeni. Joo, okay. En mä tiedä, se, niitä nyt olisi silleen tavallaan ihan semi-helppo kuvata, että olleen, mutta kun ei ole aikaa editoida, niin se on niin kuin viimeisimpinä. Mullahan on niitä varmaan kuin 9 kappaletta itse asiassa niin kuin varastossa ollut koneella niin kuin viimeisen 3 vuoden ajalta, mutta sitten jossain kohtaa mä tajusin, että mulla ei ole missään kohtaa aikaa editoida näitä. Niin se on, en mä tiedä, kun on vähän sellainen fiiliskin, niin kuin, että ketään vittua kiinnostaa jonkun tiedätkö, niin kuin ikälopun entisen... Kynäniska klassikkikisaajan treenit, kun mun mielestä noin, tiedätkö, tuollaiset
treeni. Mä miellän sen silti, että tollaset niinku, että tollasissa on relevanssia ainoastaan, jos ne on aktiivikilpailijoita, jotka noit kuvaa. Niin, mutta sä voi miettiä sitä, no kato, kun sähän et sitä päätä, kiinnostaako se vai ei. Mun on vaikea uskoa, että sä itseäsi varten niitä teet. Niin sitten tavallaan, jos niissä on niitä katsojamääriä, niin eikö sen selkeästi kerro siitä. Ja kun miettii, että ihmiset tekee tänä päivänä tosi paljon treenivideoita, ja ne saa niin kuin ehkä joitain satoja katsontakertoja, niin sulla on kuitenkin ihan eri kokoluokas toi. Niin kauan kuin ihmiset katsoo niitä, jos sä vaan haluat tehdä, niin tee nyt ihmeessä. Edelleen siinä on se este, se editointi. Niin, no joo. Älä editoi, vedä vaan raakana se sinne eetteriin. Okei, okay, raw and uncut. Raw and uncut. Joo. Sitten täällä on jotain ohjeistusta mulle Antti Sarjola antanut jostain. Mutta ihan hyvä pointti tuossa tavallaan se, että sun luo niin, valmennusta hinnoittelusta. Tässä mennään niin, tiiätsä, kun se, että... Joo, täällä on ehdotettu, että kannattaisi kuitenkin hinnoitella tuotteensa, mitään tuotteita on, mutta se, vaikka valmennuspalvelunsa uudelleen, että olisi Gold-valmennus, jossa treeniohjelmat mietitään ihan loppuun asti, ja Silver-valmennus, jossa käytetään X tuntia per asiakas ja hinta käytetyn keskimääräisen tuntimäärän mukaan, mutta kun, niin kuin, sitten ei olisi, niin kuin, jos sen pitäisi olla kalliimpi sen Gold-valmennuksen, niin miten vitun paljon se sitten maksaisi, koska mä varmaan käyttäisin siihen Silver-valmennukseenkin enemmän niin kuin aikaa kuin mitä ikinä vittu pystyisi. Niin. Sitten mä näkisin sen niin päin, että jos sen tekisi noin, niin kukaan ihminen tässä maailmassa ei maksaisi siitä. Se ei enää kohtaisi tavallaan niin. Sitä, niin kuin, koska mä käytän vaan liikaa aikaa niihin. Se on totta, mutta sitten tavallaan se, joo, ei niitä, vaikea niitä hinnoitella tuosta enää yli, kun se on niin niche porukka sitten, joka pystyy niitä ostamaan, mutta toisaalta sitten on se, että hinta on mikä on, ja siihen hintaan saa aika pirun hyvän laadusta valmennusta. Niin, mutta sitten, se on, tiedätkö, sitten sulla on niinku niin kuin puolatiivasta vuodessa. Ei, mutta siis pitää hinnan tuossa, missä on, niin sä teet niitä, kun ei sitä pysty korottamaan, niin sitten toisaalta tiedän, että toi toinen tie, eli se, että lähtisi niinku käyttämään vähemmän aikaa niiden tekemiseen, niin mä en usko, sä et jo kuitenkaan suostuisi tekemään sitä sun tuntien. Ei, koska se on mun mielestä kusetusta. Niin, eli nyt tässä ollaan sitten lukittautuneella tähän tilanteeseen. Tavallaan niinku vastaus vaan tuohon Antti Sarjolan kysymykseen, että se on niin kuin... Niin, se on todennut, että sillä ajaa vaan itsensä loppuun, että yrittää tarjota kaikille täydellistä, ellei valmennettavaa ole se tuleva Mika Siivonen, ja usko, että maine korvaa tulevaisuudessa käytyn työtuntimäärä. Enemmän mulla on siinä, ei siinä ole mikään se, että mä uskoisin, että joku on Mika Siivonen, vaan se, että kun mun mielestä se on ihan totaali kusetusta, niin kuin ihmisten niin kuin rahan varastamista, jos siihen ei käytä niin kuin tuntitolkulla aikaa siihen jokaiseen ohjelmaan, mutta se ehkä taas sitten on just, tiedätkö, kun se on se, että kyllä mä sen tiedostan, että se taas ei sitten, se tekee mahdottomaksi sen koko yhtälön. Ja sitten varmastikin, kunhan ei niin kuin tavallaan lupaa siinä valmennuksessa sisällöllisesti mitään semmoista, mitä se ei tarjoa siihen hintaan nähden, sitten se, että paljonko siinä on aikaa käyttänyt, on kuitenkin sitten ehkä vähän toissijasta sinänsä. Että jos valmennettava on tyytyväinen siihen sisältöön, se on vaan ikävä kyllä moni, sitten ehkä... Jos ei ole montaa valmennusta tai valmentajaa käyttänyt, niin ehkä osaa sit tehdä sitä vertailua välttämättä, että mikä on sitten oikeasti hyvin ja noin monipuolisesti kasattu niin valmennussuoja. Niin, ja sitten kato, siinä on vielä se, että se yksi erittäin iso vaihe siinä, mitä pitkälle viety ohjelma, on se, että sen jälkeen, kun sä oot miettinyt sen joka näkökulmasta sen ohjelman, mikä on vienyt tuntitolkulla aikaa, niin siinä on myös todella oleellista, että sun pitää sen jälkeen saada karsittua siitä kaikki sellainen niin kuin turha ylimääräinen pois, että se lopputulos on mahdollisimman yksinkertaisen näköinen sille valmennettavalle. Kyllä. Koska se, että sulla on liian monimutkainen, niin se tekee siitä huonomman. Totahan asiantuntijuus on. Se on ihan sama, missä sä olet asiantuntija. Niin asiantuntijuus on sitä, että sä teet monimutkaiset asiat yksinkertaiseksi. Joo. Eli se pätee näihin valmennuksiin. Eli sä näet sen paljon kompleksisempana, että sun pitää yrittää pukea se semmoiseen muotoon, että valmennettava niin kuin saa kiinni helposti siitä. Vaikka ne asiat taustalla ei ole helppoja. Niin, ja se itse asiassa saattaa monesti silloin näyttää siltä, että tämähän on joku tällainen ihan, tiedätkö, palapeli, pikku basic-ohjelma. Kun sitten taas mennään toisinpäin. Tähän toimii itse asiassa valmennuksessakin hyvin, niin kuin muussa just tämä, että asiantuntijuus on sitä, että vaikeat asiat ja monimutkaiset asiat yksinkertaiseksi,
Sitten taas sen, sä tiedät itsekin, että tämä toimii myös toisinpäin, että puhut tarpeeksi monimutkaisesti ja vaikealla kielellä asiasta, niin sä oppii, sinne voi hyvin piilottaa sen oman ammattitaidottomuutensa. Kyllä, siihen joo, käytännön työhön sitten. Joo, jargoniin ja kaikkeen tuollaiseen. Joo, käyttää niin kuin vaan vaikeita termejä ja monimutkaisia lausarakenteita, niin se alkaa yhtäkkiä kuulostaa siltä, että sä oot asiantuntija. Hei, ei vasta nyt niinku liikaa. Ei, mutta siis se ei täysin siis asiassa kuin asiassa. Et, joo, joo, se joo. Se on ihan sama, jos mä menen niinku autoasioissa hoitaa. En mä tarkoittaa se pelkästään valmennuksessa, enkä, mutta et jos mä menen niinku autoasioita hoitaa, niin helposti se alkaa tuntua asiantuntija puhuu vaikealla kielellä, kun itse ei ymmärrä siitä mitään, niin siinä tulee se, että no pakko tietää tästä paljon, kun itse ei löydä se virranjakajaa sieltä pellialta. Se on vaan eri asia silleen, että silloin kun tehdään niin kuin mainet tavallaan, mullakin on ongelmana se, että kun tehdään jotain kontenttia, siis jotain sisältöä, vaikka niin kuin sanotaan näitä podcasteja tai sitten vastataan kysymyksiin ja tollaisia, niin kuin mun on niin hankala antaa kyllä tai ei-tyyppinen vastaus. Niin, kun ei ne harvoin on semmoisia. Niin, mutta kun se on se, että mitä moni ehkä haluaisi, että tee näin, piste. Ei mitään selitystä tai mitään sellaista nyanssia. Et mulla se on ehkä niin kuin ongelmana on se, että mä yritän sitten antaa sellaisen akateemisella tavalla läpikohtaisen kattavan vastauksen, mikä vähän niin kuin koluaa sen koko aihepiiri ja taustat läpi ja samalla niin kuin, niin se pelkästään informoi, vaan niin kuin myös vähän niin kuin opettaa. Mutta tuohan juuri on sitä, eli eihän niin kuin edelleenkin asiantuntijuus on sitä, että vaikea. Niin, mutta se ei ole enää, siinä on se, että kun sen sitä, saman asian voisi sanoa yksinkertaisesti. Ei, mä tarkoitan siis sitä, että ei se ole niin kuin se, että sä tarjoat kyllä ei-vastauksen asiaan, johon ei voi antaa sellaista vastausta, vaan sen, että kun siellä on paljon asioita taustalla ja vuorovaikutussuhteet on monimutkaisia, niin sä pystyt niinku tiivistämään sen siihen muotoon, että se asiakas ymmärtää, mitkä asiat on niinku oleellisia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, ja sitten siitä on tavallaan ne rönsyt karsittu pois. Niin, eli niin, se, sen, joka sitä vastausta lukee tai kuuntelee, niin sen fokus kiinnittyy oikeisiin asioihin siitä valtavasta niinku kirjosta eri nyansseja, ja sitä sä pystyt tekemään. Tämähän on meidän valmennuksenkin punainen lanka on koko ajan siinä, että et kun ollaan noita verkkovalmennuksia tehty, niin se, että me pyritään niin kuin yksinkertaistamaan asioita, saada ihmisten fokus niin kuin oikeisiin asioihin siinä. Niin siis vaikka siellä on paljon on nyansseja ja tollaista, niin silti me tavallaan aina palataan niihin tiettyihin isoihin kiviin. Just näin, niin asioiden tärkeyssuhteet tulee niin kuin selville, että on nyansseja, mutta että ohjataan sitä huomiota niihin isompiin asioihin. Ja totahan se niin kuin on. Mennään eteenpäin. Mennään. Tämä joku ihme sivuraide tästä tuli. Make, ei se mitään. Make on kysynyt, oletteko koskaan miettinyt elämänkertatyyppisten kirjojen kirjoittamista? Uskoisin, että molempien kirjoille riittäisi lukijoita, jotka kuitenkin olisivat oletettavasti hyvin erilaisia. Etenkin Peterin elämä ja sen vaiheet on jäänyt monelle mysteeriksi ja varmasti siis ihan tarkoituksella. Olisiko kuitenkin jossain vaiheessa kiinnostusta tehdä jonkinlaista ulospuhallusta? No, täällä oli ihan hyvin mun puolestaan vastattu. Sami Turunen sanoi, että Utin elämänkertomukseen pitäisi määrällisesti varata Raamatun tyylinen painos. Ja Make jatkanut, että 100 sivua pelkästään kuinka välitykset on huonot kyllä. Ei vitte. Tuo on aika hyvä ja jatkaisin niin 100 sivua kuinka välitykset. Ai joo, siis tuohonhan se ministi. Että se niinku, niin, todennäköisesti. Ei, edelleenkin todellisuus ainakin mun kohdalla on se, että mä en, niinku, jos puhutaan, ketä vittua kiinnostaisi niinku mun joku elämä. Että joo, no mä söin kanaa ja riisiä vittu ja kävin salilla ja kisasin Laihojen poikien klassikki kynäniska kisoissa X vuotta ja sitä rataa. Mm. Siinä ei ole minkään fucking niinku sortin arvoa tai sellaista niin kuin informaatioarvoa melkein kenellekään. Et se on eri asia. Et voin sanoa, että en ole mitään fucking elämänkertakirjaa koskaan harkinnut kirjoittamani, koska mä en usko, että siitä on kenellekään mitään niin kuin antia. Mutta toki sitten, että se on vähän sellainen lifelong prosessi mulla, että sitten jos mä joskus 90-vuotiaana olen vielä hengissä ja et siihen mennessä yritän niinku kasata sitä informaatiota ja syntetisoida sitä bodausperimätietoa ja tollaista, niin sitten voisi joskus harkita 90-vuotiaana, että jos kirjoittaisi sellaisen sovelletun bodausoppaan, mutta siinä on just se ongelma, että sittenkin mä esimerkiksi tällä testamentti siihen. Niin. Mutta silleen, että kun tälläkin hetkellä mä katson silleen, että ei, tiedätkö, mieluummin mä vaan referoin tai niinku
sanon silleen, että no helvetti, luet ton tyypin kirjat, että ne on varmasti jo sen saman asian sanonut, mitä mä voisin sanoa. Niin, mutta siis silleen, että, mut et sä löydä ihan hirveästi suomenkielistä kirjallisuutta. Niin, mutta mitä vitun väliä, kyllä nyt kaikki englantia osaa. No äläpäs nyt pidä itsestään. Ei vaan, kun kyllä nyt oikeasti. Sä voit vaikka ajaa Google Translatorilla, kun Eric Helmsin pyramidit läpi. Ei se mene noin. Renaissance periodization. Ei se mene noin, sulla on ihan täysin niin kuin väärä kulma. Jos perus treenaa halus saada sen infopaketin, kyllä se mieluummin ottaa sen. Niin kuin toki löytyy ihmisiä, jotka sujuvasti. No, mutta siinä tapauksessa se voi lukea vaikka Juha Holmin kirjat. Aivan varmasti sieltä löytyy jotakuinkin se sama informaatio. Niin, mitä se halusi lukea sun kirja? No, vittu. Kun mä uskon, että sulla katsotaan. Luck. Ei se, niin, ei se siis mutta niin kuin tavallaan, kun ei niitä hirveän paljon ole välttämättä, jos miettii semmoisia tutkijoitakaan. Ja sä nyt et ole tutkija, niin kuin tässä, mutta jos miettii tutkijoita, siellä Jenkeissä löytyy muutama, jolloin tavallaan valtava tietomäärä pukee sit kirjan muotoon henkilöitä, jolloin on myös aidosti sit käytännön kokemusta, harjoittelusta ja kilpailusta, niin paljon kuin Hulmia niin kuin kunnioittaakin siinä valtavassa tiedonmäärässä, se on se akateemisen tutkimuksen huipulla siinä omassa alassaan, mutta eihän hänelläkään tavallaan ei ole tuoda sit sitä arkipäivän kuulomaa kisaamiseen ja käytännön sovelluspuolta ei ole, joo, se pitää joo, paikkaansa. Joo, ja semmoinen voi olla ihan mielenkiintoinen kulma tavallaan siihen, niin, että miten henkilö, millä on paljon tuoda sitä teoriapuolen osaamista, mutta sitten myös kertoo ehkä vähän tarinallisestikin sitä, että minkälaista se harjoittelu, sit niinku, tai mitä elementtejä siihen voi tuoda sen käytännön kokemuksen kautta, niin no Jenkeissä niitä on muutama, niin kuin tuossa nimesitkin, mutta et suomen kielellä ei hirveä paljon. No joo, mutta sitten jos sä mietit sitä, että suomenkielisessä populaatiossa, niin se pikku porukka, jota se kiinnostaisi, niin niitä on 43 kappaletta. Niin. ei niinku oikein maksa vaivaa kirjoittaa 43 ihmiselle, joista 10% eli 4,3 ihmistä ehkä ostaisi sen kirjan. Mutta ehkä sä ton sä voisitkin tehdä itseäsi varten tavallaan, että se olisi semmoinen niin, se memuaari, tiedätkö sä sulle. Sitten 90-vuotiaana kuolivuoteella, niin sitten niin kuin, että no, mitä muuta en ole elämässäni niin saanut aikaa, mutta saatana podausta on miettinyt koko saatana ikäni. Kyllä. Tässä on vittu vuodatus. Maailman lihaksikkaan 90-vuotias. No ei ole todellakaan kaikki vittu lihakset sulannut siinä kohtaa, kun ei enää päässyt niin kuin jostain pyörätuolista ylös, mutta tota, silti jatkanut niin vaan noiden juttujen miettimistä. Niin sitten se olisi jo bodaustestamentti kyllä joo. Mutta ei näin just tuossa liitteen, niin ei mua, niin kuin, en mä edes tuommoista vaikea niin jotenkin miettiä. Siis tiedätkö, kun mun mielestä elämänkerta niin kuin kirjat, niin se on, että joko pitäisi olla äärimmäisen sellainen räväkkä ja mielenkiintoinen persoona, että tulee mieleen ehkä joku Tony Halme aikanaan, että ne oli viihdyttäviä lukea ne, varsinkin se eka kirja. Ja totta kai onhan siinä se, että ei se ole pelkästään niin kuin viihdyttävä se ulosanti sillä, mutta että se teki paljon asioita, mitä kukaan muu suomalainen ei ole koskaan päässyt tekemään. Se oli, tiedätkö, esimerkiksi siis kaikki ne jenkki showpainit, tiedätkö, niin kuin ne jutut ja Japanin painihommat ja kaikki ne nyrkkeilyurat ja sun muut tällaiset, niin kyllähän siinä oli, niin kuin, että tollaisessa on oikeasti pointtia kertoa se tarina. Ja sitten jos on jotain ihan holtittoman tason niin kuin huippumenestyjiä, silleen, että ne rakentaa jonkun niin kuin maailmanluokan yrityksen tai jotain tällaista, tai voittaa niin kuin 15 maailmanmestaruutta jossain, niin sellaisissa. Ne on niitä, niin kuin, että mistä kannattaakin kirjoittaa elämänkerta. Kyllä. Mutta niin kuin nyt sitten niin kuin miettii silleen, että mutta ehkä tuommoinen voisi olla sitten omia muistelmia, niin kuin muistella niitä ja mutta vittu, niitä voi muistella ihan omassa päässään. Niin joo, se on niin, vaikka sitten kun 90 ei sekään toimi enää, niin sitten pitää lukea, mitä on tullutkaan tehtyä tässä elämän varrella. Mordas Nox kysynyt, paljon Petteri Offipaino oli keskimäärin kisauran alussa ennen kuin piti alkaa kiristelemään kisoja varten. Olisinko mä ollut joku yleensä joku 90, vähän yli 90 kilon? Mitä sä olit ennen sitä ekaa kisadiettiä? Olit sä just joku 90? Aika oli mä silloin kyllä kevyen. Mä eikö muistaakseni, kun mähän tein silleen hölmästi, mä tissutin. Niin, milloin se eka kisadietti itse asiassa alkoi? Muistan, kun Teemu sulla mulla höpötti niistä, niin mähän otin semmoisen, mä päätin tiputtaa vähän alkuun painoa ennen kisadiettiä. Niin, eli esi.
Joo, mutta siis niinku tyyliin silleen, että tiputin joku 4 viikkoa, sitten kesti 2 viikkoa, sitten alkoi kisadiet. Silloin mä taisin painaa joku vähän alta 90 kiloa, olisiko ollut jotain 86-87 kiloa. Se on siis sitä luokkaa. Tästähän pystyy, kun tämä jatkokysymys, että teitkö pitkiä bulkkeja ollenkaan, vaan pysyitkö alussakin pienissä rasvoissa, niin sähän teit sen ensimmäisen. Sen kahdeksan ekojen kisojen jälkeen, joo. Niin, niin missä sä kävit? Oliko se joku 105? Se oli joku 104, aika hyvin sä muistat, joo. Sitä oli 405, joo. Joo. Silloin oli kyllä, voi Jeesus, oli pullaa. Joo, ja sä söit niinku ihan koko ajan. Joo, niin oli. Se GB-kymin respassa koko ajan niin joku myslikajugurtit. Joo, kyllä se selkeästi, joo. Mansikajugurtti, Arlan mansikajugurtti ja sitten oli sitä pirkka kilomysli. Joo, joo. Se setti, siis meni pakettiin laakista. No sehän on helppo syödä, joo. Joo, mutta se, muistaakseni sä et enää sen jälkeen niin varsinaisesti bulkannut ainakaan klassikkoja. Eikö se oli hirveä duuni tuoda se paino alas, kun se oli. Joo. Kun mulla oli aika vähän kuitenkin lihasta ja sitten painoin yli 100 kiloa. Niin siinä oli oikeasti vähän sellainen pullerolo kyllä jo. Joo, joo. Mutta ei se, sen jälkeen se taisi olla sitten just joku 90. Joo, se oli aika liikin. Mä muistan viikon klassikidietin. Muistan, se alkoi 92 kilosta. Joo, joku reilu just tämä. Joo, että semmoinen vajaa 10 kiloa. Ja sitten se seuraava ja viimeinen bulkki oli se niin kuin ensimmäisen hetkinen. Joo, se oli silloin 2013. Eikö se ollut 2012 vuoden? 2012-13, siihen se ajoittu. Joo, joo, silleen, että se että sitten kun piti saada lisää massaa sinne kehonrakennuspuolelle, niin se ensimmäinen tavallaan pusku, niin se sisälsi ihan tietoista bulkkaamista. Joo, oli, mutta silloin ei rasvat noussut niin pahasti kuin silloin klassikkiaikoina, mutta oli se silloinkin silti kyllä aika semmoinen epämiellyttävä se olomuoto ja miltä näytti ja miltä tuntui. Niin. Mutta ne on ne kaksi oikeastaan, joo. Ei, muutenhan mulla on ollut aika siististi se kisapaino siinä kohtuulähellä niin kuin sitä offipainoa, että ei ole missään vaiheessa. Niin kuin. Ne on aina 2 kertaa. Joo. Antti Korhonen kysynyt, onko teidän mielestänne kautta tutkimusten perusteella eroa lihaksen kasvatuksen kannalta, että tekeekö sarjat esim. 666 vai 765? No noissa ei ole nyt kyllä niin kuin vittu mitään. No, ihan samalla toistaa. Siis niin noissa on itse asiassa laskennallisesti jopa täsmälleen sama volyymi ja sitten niin kuin puhutaan 11 sinne tai 11 tänne, että toi menee. Jos kuvitellaan, että näissä olisi hirveä ero, niin sitten niin kuin, että se ei tällaisista, niin kuin, että tämä on nyt niin, niin hivistä, jos noista kuvittelee. Eikä edes tuossa seuraavassa, jos teidän esimerkiksi 765 tai 9876, sanotaan tuosta. Niin. Niin, että tekee silleen, että jos sulla on vakio paino, niin sä teet silleen, että sä pidät, niin sä tää sanoa, että vaikka pidän suht reilut palautukset, niin koko ajan se pysyttelee 0-1 rirvissä. Mm. Joo, silloinhan ne laskee sieltä niin kuin sarja kerrallaan. Mutta ei se esimerkiksi, se vaihtoehtoinen tapa olisi se, että niin, ainoa vaihtoehtoinen tapa olisi, että eka sarja olisi RIR 3, toinen RIR 2. Lihaskasvun kannalta niin se, että teetkö sä niin kuin tasapituisia sarjoja, jolloin se RIR vähän vaihtelee siellä, vai se, että sä teet eri pituisia, tavallaan laskevan pituisia sarjoja ja sitten RIR pysyy samana, niin ihan fucking yhtäläiset sen lihaskasvun kannalta. Jaa. Että noissa ei tule olemaan mitään ja merkittävää eroa. Ne on niin pieni vaihteluvälejä muutenkin, että siellä ei edes tavallaan tuolla alueella, kun en tiedä, onko se vähän liian ronskistikin on linjattu, kun itse voisi melkein mieltää sen silleen, että se, että jo 11 voisi olla vaikka se 5 vai 10 sielläkin, kun pyörii, niin se on effektiivisesti kohtuu samaa. Sitten voisi miettiä, että sitten 10-15 olisi sitten jo eri toistoalueja. Ja itse asiassa näistä on superpitkiä voisi käyttää myöskin. Niin, ja se, kun se on, jos kattelee jotain meta-analyysejä tuollaisia noista, että se ainakin nykyisellään niin näyttää siltä, että mitä tahansa sä teet välillä 8-20 toistoa, jos ne on tiukkoja sarjoja, niin 3 tiukkaa 8 niin tuottaa jotakuinkin saman lihaskasvun kuin 3 tiukkaa 20 sarjaa. Tuossa on avainsana on toi tiukka, että se, että sä pääset samoihin tuloksiin, sun ei tarvitse tehdä tiukkoja välttämättä lyhyemmillä toista-alueilla. Niin, jos on riittävän lyhyttä, niin sitten niissä voi jättää enemmän toistoa varastoa. Joo. Et siinä on se taikuus, sit jos siinä jotain taikuutta. Mutta kuinka jättää oikeasti? No ei kukaan malta tietenkään jättää, miksi jättää. Mutta siis joo, tämä on vähän sellainen, että näin pienillä
eroilla noissa, niin ei ole todellisuudessa minkään sortin vaikutusta siihen niin kuin lopputulokseen lihaskasvussa. Ei. Ei tarvitse stressata. Ainoa mikä tässä on, että se sanoo, että toi, niin kuin, se vaihtoehtoinen tapa, että niin kuin, tavallaan rirri muuttuu, jos kuitenkin niin kuin, tekee tasatoistomäärällä, vaikka 5x5 olisi esimerkki. Se olisi vaikeampi toteuttaa itselläni. Niin jo, joo. Jo, et jos se on vaikeampi toteuttaa, niin et se on luontevampaa, helpompaa se toinen niin kuin mieltää, niin joo, sitten käyttää sitä, mutta et ei se fysiologinen niin kuin vaikutus, niin se ei tule noissa vaihtoehdoissa niin kuin eroamaan. Ei. Onkohan tämä nyt hakattu ihan riittävän kuoliaaksi tämä vastaus? On. Nyt me ollaan vähän liiankin perinpohjaisesti käsitelty jokaista. Otetaan seuraava tuosta nopeassa tahdissa Frank Samuelson. Mujutti Peter, siinä tulee ensiksi iso ensimmäinen kappale on niin kiitosta näistä meidän tuotannoista ja kiitos, näitä on ollut kiva tehdä, kiva, että on maistunut ja lisäksi on hauska on kokeilla omissa arvoissa kaikkea, mitä teidän videolla on nähty, toivottavasti ihan kaikkea ei ole kuitenkaan kokeiltu. Varsinkaan niitä jotain alkuvuosia. Sitten kysymys on tämä, salilla löytyy ihmisiä, jotka tekee treenejä näissä tosi rumalla tekniikalla ja yliisoilla painoilla, että liike menee väkisinkin päin mäntsälään. Mutta joka tapauksessa näin yhä useammin treenaajia, jotka on oikeasti aika skrodessa kunnossa, vaikka tekniikasta liikepuhtaudesta ei ole tietoakaan. Niin kuinka tällainen yleensäkään on mahdollista? Kaikilliseksi samat ajat voi näkö illalla ravintolan terassilla nauttia kaljaa, kun itse on kävelemässä kauppaan, koska maitorahka on päässyt loppumaan. Eihän niin tuossa mitään ihmeellistä ole. Ei, ja se on aina määritellä, kuka on skrode ja näin poispäin. Ja sit, kyllähän se lihas tarttuu, kun käy treenaamassa. Ja itse asiassa tietyssä mielessä sellainen ihan hirveä repiminen ja tiedätkö, koko korpan käsitreenit, koko korpan olkapäätreenit, tiedätkö, se, että käytetään joka ikinen lihas vaan silleen, että heivataan mahdollisimman karseella tekniikalla romut ylös. Kyllähän se aktivoi tiedätkö, maksimimäärän lihassoluja siellä. Kyllä. Eli kyllä se antaa ärsykettä myös niille kohdelihaksillekin viimeistään jossain vaiheessa, kun ei enää pysty millään muullakaan huijaamaan riittävästi. Eli kyllä, se, niin kuin, kyllä sillä voi kasvaa. Mutta sitten se, mikä siinä tulee ensimmäiseksi ongelmaksi, on se, että se on hyvin riskialtista touhua, varsinkin pidemmän päälle. Eli jossain kohtaa siellä ennemmin tai myöhemmin yleensä joku paikka paukahtaa. Kyllä. Ja toinen on se, että tollaisella tekniikalla on hyvin, että jos sä et ole geneettisesti tosi sellainen, tiedätkö, nätin mallinen, ja silleen, että sulla olisi kaikissa lihaksissa sellainen hyvät tasaiset aktivaatiokynnykset, että kaikki kehittyy tasaisesti ja tulee niin kuin, vähän niin kuin vahingossa symmetrinen fysiikka. Kyllä. Niin tollaisella treenityylillä lähes aina päätyy siihen, että sulla sitten niin kuin heikot lihasryhmät jää huonommiksi, tai siis niin kuin sun huonosti aktivoituvat lihasryhmät jää huonommiksi, ja vahvat, paremmin aktivoituvat lihasryhmät, niin ne vaan kasvaa entisestään. Kyllä. Ja se on usein sitten vielä sen näköistä, että sulla on helvetin iso perse ja helvetin isot epäkkäät. Joo. Ja niin kuin torson lähistöllä olevat vahvat lihakset, mutta sitten voi olla, että kädet ei ihan yhtä hyvin kasva ja raajat ja tolleen noin, niin sitten se näyttää just virtahevolta se fysiikka. Siis se on hyvin mahdollista. Kyllähän se skrodelta näyttää. Kyllä. Mutta se ei ole ehkä niin kuin 10 tyypille 10:stä, niin paras tapa rakentaa mahdollisimman kilpailukykyinen lavafysiikka. Ei. Ja se ei ole 10 tyypille 10:stä, niin hirveän, sanoisiko odotusarvoltaan, turvallinen tapa rakentaa sitä fysiikkaa. Sekin. Eli ihan hyvin on mahdollista. Tuollainen sitten kolmas on vielä se, että jossain kohtaa, jos sä otat siellä mitä tahansa anabolista lääkitystä vielä siihen koktailiin, niin totta helvetissä kasvaa paremmin kuin maitorahkaa kaupasta hakeva tyyppi, joka ei käytä anabolista lääkitystä. Siellä on niin paljon näitä tekijöitä, mitkä mahdollistaa sen. Et siinä on vaan lähinnä se, että et jos haluaa itse säilyä ehjänä, pystyy treenaamaan niin kuin vuosikausia ja sitten mielellään vielä ehkä niin kuin rakentaa sitä fysiikkaa silleen tasapainoisesti. Niin silloin toi ei olisi mun ensisijainen suositus missään nimessä ton tyyppinen treenaus. Just näin. Hauskaahan se on kuin helvetti. No silloin, kun sitä pystyy tekemään. Silloin, kun pystyy.
repii ja riuhtoo. Mieti nyt silleen, voisiko mitään siistimpää olla silleen, että sä meet vaan salille ja kauhea vittu Branch Warren, motherfucker! Riehuminen silleen, Johnny Jackson huutamassa siinä ja sitten sä vaan vittu heivaat ja veivaat siellä, tiedätkö, alaselkää perset tulessa hauiskäännössä. Ja unet, niin nyt lopetat. Joo, ja sitten tiedätkö, niin kuin hirveillä romuilla vaan siellä silleen, niin kuin, ja sitten sen jälkeen sä meet siihen lähit baariin ja rupeat vetämään bissejä ja vähän hauista siihen tiskiin ja tolleen. No voiko enää niin kuin hienompaa olla? Tosi voi, mua ei kyllä kiinnostaisi se todellisuudessa se baari. Näin mä ajattelinkin. Jos me mennään hei seuraava kysymykseen, joka on Jee Moi. Kysyy, että miten pitkäkätisen tai pitkäforkkuisen rintatreeni, kun punnerruksessa kyynärpää helposti karkaa tangon alta. Kannattaako se olla semmoinen käsipaino ja penkin tilalla ja semmoinen lattia punnerus? Tästä me ollaan myös joskus puhuttu niin kuin välityksestä. Joo, joo. Välityksestä tähän, että tavallaan no se ainahan se rinta ei ole hyvä markkeri niin kuin toisten syvyydelle. Just näin, eli se ei ole se tanko rintaan. Mm, kyllä. Niin se ei ole sellainen universaali, että tämä on kaikille se just syvyys, mihin sun pitäisi tai kannattaisi laskea. Ja liittyen just näihin asioihin, mitä Jeemoi tuossa toi esille. Eikö me puhuttu jostain pituuteen sellaisesta tosi oudosta esimerkistä, että jos ollaan metrin pitkät kädet, joo, ja toisella tyypillä on 30-senttinen forkku ja toisella on 70-senttinen niin forkku, niin no niillä kahdella tyypillä, vaikka on niin kuin, joo, molemmilla periaatteessa metrimittaiset kädet, niin toisella se tulee näyttämään aika erilaiselta sen niin kuin optimaalinen rintapunnerus kuin toisella. Et tässä on ihan sama kuin kyykyssä se reisi versus pohkeen mitta. Tai sääri, niin. Tai anteeksi, siis sääri, niin sääri mitta. Ja sitten tässä on just tuo forkku versus olkavarsi sitten. Eli tavallaan siitä ei kannata huonoa omatuntoa niin kuin potee. Että jos tuntuu, että sulle ei tankotu rinnalle asti kunnolla ja kyynärpää karkaa alta tai tuntuu olkapäin epämiellyttävältä, jos sä oot varustettu pitkillä forkuilla verrattuna sitten olkavarren niin kuin pituuteen, yes, niin silloin se on niin kuin ihan suotavaakin jättää, kunhan siellä tuntuu semmoinen normaali hyvä pieni napakka venytys rinnassa, mutta et se, että upottaako se rintaa asti tangon, niin tuommoisella välityksellä se voi olla itse asiassa vähän vaarallistakin. Siis todennäköisesti on vaarallista, joo. Ja sitten siinä tulee just se, että se lähtee väkisin kääntyä se kyynärpää niin kuin korvia kohti sieltä alta, kun se on se tapa hakea sitä liikkuvuutta sinne. Niin, no, se on rajallinen se, kyllä, miten pitkälle sä pystyt sitä kyynärpäätä tuomaan alaspäin. Niin, ennen kuin se kääntyy. Niin sitten se luistaa alta pois. Eli ei ole hirveän järkevää. Eli lattiapunnerus on tuohonkin ratkaisu sitten. Niin, no se ainakin vakioi sen, että siellä alhaalla ne kyynärpäät kyllä tavallaan menee samaan kohtaan kuin lyhyt kyynärvartisemmalla kyllä tyypillä. Mutta sitten, että kun sen ei tarvitse olla oikeastaan, enemmän siinä on just se, että sä esimerkiksi käsipainoilla se on ehkä psykologisesti helpompi. Vaikka sä et tarvii käsipainoa, sä voit ihan yhtä hyvin tehdä tangolla kyllä sen, että sä vaan lasket siihen pisteeseen saakka, mihin sulla menee luontevasti, että se kyynärpää liikkuu suoraan alaspäin eikä lähde kääntymään sieltä. Mutta joo, mä ymmärrän sen, että se on ehkä käsipainoilla silleen, siihen on vähemmän kynnystä tehdä sellaisella tekniikalla kuin sillä, että sä jätät sinne vaikka sitten, jos sulla on se 70-senttinen forkku, niin sitten, että sä joudut jättämään siihen niin kuin rinnan ja tangon väliin 20 senttiä. Kyllä, niin just näin. Siihen on kynnystä salilla lähteä, koska sitten siellä varmaan niin kuin tietämättömät katsoo vieressä, että mitä ihme vajaa punneruksiin on. Juuri näin. Ja kovaa arvostelua. Sitten käydäänkö vielä muutama? Saataisiko mennä kaikki käytä? Tässä on kyllä aika monta näitä. Riippuu vähän kuinka. Katsotaan vähän, täällä on ainakin nopeampana kyssärinä Raimo on kysynyt, mitkä ovat herrojen lempieineksiä? Tämä on helppo. Joo, eli kaupasta saatavia valmisruokia. Ehdottomasti kokkikartanon kaalilaatikko. Se on ihan superhyvä. Hyi saa. Se on niin kaalilaatikko. Ai että. Ei helppo. Ajattelko tekee mieli, pitäisikö käydä tuosta hakemaan? Siis mulla on joku hirveä, tiedätkö, niin kuin antipatia kaalilaatikkoa vastaan. Ai jaa, mä oon tykännyt katoa aina pienestä lähtien, mutta sitten se on hyvä vielä, kun miettii einekseksi, niin se on niin kuin niin paljon parempi kuin saarioiset tai muut. Joo, musta tuntuu, että se oli lasten tarhassa, missä mä olin, niin siellä oli aina jotain kaalilaatikkoa, se oli ihan hirveän makusta. No ei tuu tappelua meidän välillä sitten, jos siinä on luota pöydällä, että kumpi se syö. Siis hetkinen, einekseksi luokitellaan vähän niin kuin tuollaiset valmisruuat. Käytännössä kaikki valmisateriat, joo.
helvetti, pinaattiletut. No ne on, joo, ne on itse asiassa aika hyviä kyllä. Siis se on silleen, että jos niin kuin mietitään vaan, mitä tykkäisi syödä. Joo, aika hyvä oli. Hyvä haku niin sanotusti. Mä olisin voinut itse asiassa tuossa aamun, kyllä se kaalilaatikko vie voiton, mutta ei ole huono noin pinaattiletytkään. Joo. Mulla taitaa olla vähän outo maku, koska seuraavaksi mä olisin sanonut niin kuin maksalaatikon tuohon. No mä en usko, että sä siitäkään tykkäät. En mä siitäkään, mutta se ei ole niin paha. Mulla on jäänyt jotenkin elävästi mieleen se, että Pajusen Pia tykkäs maksalaatikosta. No. Niin kuin oikeasti tykkäs. Joo. Eihän siis jotenkin... maksalaatikkohan, sehän on monessa mielessä hyvin ravinnepitoista. Siis tollaiseksi einekseksi. Niin. En tiedä paljonko siinä on niin kuin maksaa sitten oikeasti. Ei, silleen mun mielestä se on niinku keskiverto einestä niin huomattavasti parempi silti. Siinä on riisiä, sitten on jotain, millä on niinku värjätty vähän maksan näköisesti jotain mössöä. Ai niin, se on feikki maksaa. Se on feikki maksaa, mutta hyvä se on. Okei, meillä on siis kaalilaatikkoa pinaattiletuja. Eikö se jotain rusinoitakin löytyy? No saa nykyään ilmankin, mä otan ehdottomasti rusinoilla, mä tykkään siitä. Itse asiassa nyt mun on pakko vetää takaisinpäin, koska onhan sekin eines. Mä syön hernekeittoa. No se on kyllä eines, joo. Siis se on mulla... Okei. Okay. Joo, ei kato, kun mä kuvittelin, koska niinku hernekeittoa mä en edes miellä einekseksi sen takia, että koska se on kuitenkin aika hyvä sisältöinen. Sehän on ihan niinku, se on herneitä ja sitten toki, mä en tykkää siitä sianlihasta siinä seassa, mutta se, että aika hyvä on se pirkka luomu hernekeitto, koska siinä ei ole ollenkaan sianlihaa. Ei mua se kiinnostaa, että onko se luomu vai ei, mutta niin. Kun mä haluaisin sellaisen, missä ei ole sitä sianlihaa, mutta ne on vaan halvimpia. Sitten siihen vähän ruisleipää ja sinappiin. Ei mitään, hyi vittu mitään sinappia. Ei. Tässä tulee nälkä. Meidän pitää lopettaa, mitä lähteä syömään. Hernekeittoa ja kaalilaatikkoa. Kyllä. Noin. En mä usko, että me ehkä tämän jälkeen hirveästi mitään, olisiko tämä mitään nopeeta? Ei oikein ole, se on rasvaimo kyssari. Niin no siitä ei ole niin hirveästi niin kuin aavistusta. Niin ei. Hetkinen, Tapani Jaakkola kysyi, fitnessurheilijoiden rasvaimut uhka vai mahdollisuus? Käsittääkseni mikään liitto ei kiellä, mutta onko kuinka yleistä miehillä? Bikinissähän kuuluu, että olisi melko yleistä nykyään. No suoraan sanottuna mä en ole kyllä kuullut. En mäkään. Mutta niin. Ei siis vois. Kyllähän sitä on niinku spekuloinut silleen, että just tämä, että jos on vaikka, niinku, että on paksuin rasvakeskittymä just jossain siellä alfa-reseptoridominantilla alueella niinku pakarassa ja sitten pitäisi saada persekutseille, niin se yksi ainoa keino, millä teoriassa siihen voisi avittaa, niin olisi sen, että tekisi rasvaimun sille, niin kuin sille paksuimmalle niin kuin sinne pakara-alueelle, jolloin sitten tavallaan samassa rasvaprosentissa, niin nyt sulla olisikin ohuempi kerros siellä nimenomaan alfa-reseptoridominanttia rasvaa, mitä on hankala polttaa dietillä pois. Mutta toi, se on. No joo, mutta tämä ei kysy kuitenkaan, tämä kysyy ei. Sitä, että onko tämä yleistä, no kun mä oon vittu kuullut ollenkaan. Että... Ei kyllä ikinä tuommoista. Ei tullut kyllä vastaan. Veikkaisin, että ei ole hirveän yleistä. Se on vähän vaarallista todennäköisesti, jos tuolta tarkoitusta vartin, kun sitähän se ei tosi niin joka dietillä mennä uudestaan. Onko näin? No kun kyllähän mielestä... se rasva johonkin kertyy aina sitten. Kyllä se kertyy, mutta... Mennäänkö se toivon, että sulle naamaa joka kerta, niin sitten se, kun se lännyt on niin väliä, sitten se arvostellaan. Mietin, se on hirveä fat face. Joo. Ihan vitu Andreas Müntzer, saatana, Alessandro Galli, perse, ihan saatanan säikeä. Kauhean moon face. Joo. Mietin, niin kuin joku tulee katsoa kisaa ja se just näkee, kun sä vedet siellä se, ne posehousut persmakoa ja se on niin kuin kilsan päähän näkyy, se on hirveät railot pakarassa. Oho, onpas kovan kuntoinen, kukas toi? Ja sitten käännyt ympäri ja boom, se on kauhean moon face, silmi ei näy saatana. Musta tuntuu, että tähän on hyvä lopettaa tavallaan näihin kuviin ja tunnelmiin, niin sanotusti tuohon mielikuvaan Müntzerin takapuolesta ja tuota noin kuukon naamasta, tai akon naamasta, niin juuri näin. Hei, me saatiin pitkästä aikaa podcastit tehtyä ja tulille. Tähän loppuun vielä kerran käykääs muscleacademy.fi tuosta linkin kautta, eikö näin? Kyllä, joo. Ja kirjaamassa ittenne sisään meidän ensi vuonna vuoden alussa alkavaan valmennukseen. Pääsette hyödyntää
jouluajan kalorit sitten, kai ne jälkijättöisesti voi sinne hauiksi sitten losauttaa. Joo, joo, menee lihaksikasvatusvalmennuksella. Oliko tämä tässä? Kyllä tämä nyt oli tässä. Hyvä, sitten ei mitään muuta kuin takkokaa ja ensi kertaa, milloin se ikinä onkaan. Jeps, jihaa.